Why read? Miksi lukea? Why write? Miksi kirjoittaa? Why learn? Miksi oppia? Why teach? Miksi opettaa? Why go? Miksi mennä? Why come? Miksi tulla? Why talk? Miksi puhua? Why stop? Miksi lopettaa? Why see? Miksi nähdä? Why cry? Miksi itkeä? Let me go home. Anna minun mennä kotiin. Let me go home now. Anna minun mennä kotiin nyt. Let me do. Anna minun tehdä. Let me help. Anna minun auttaa. Let me wash. Anna minun pestä. Let me try it. Anna minun kokeilla sitä. Let me give you the bag. Anna minun antaa sinulle laukku. I want. Haluan. I want to learn. Haluan oppia. I want to study. Haluan opiskella. I want to love. Haluan rakastaa. I want to work. Haluan työskennellä. I want a salary. Haluan palkkaa. I want the medicine. Haluan lääkkeen. I want to leave. Minä haluan lähteä. Yet. Vielä. Now. Nyt. As. Niin kuin. Because. Koska. Since. Siitä asti kun. If. Jos. And. Ja. After. Jälkeen. Before. Ennen. When. Kun. While. Sillä aikaa kun. Till. Till. Although. Siitä huolimatta. As soon as. Niin pian kuin. Whenever. Milloin tahansa. Whatever. Aivan sama. Wherever. Minne tahansa. Whoever. Kuka tahansa. As long as. Niin kauan kuin. Valuable. Arvokasta. Cheap. Halpa. Available. Saatavana. Latest. Uusin. Durable. Kestävää. Flexible. Joustava. Suitable. Sopiva. Local. Paikallinen. I went. Menin. Look. Katso. Write. Kirjoittaa. Play. Leikkiä. Open. Avata. Finish. Suorittaa loppuun. Visit. Vierailla. Throw. Heittää. Put. Laittaa. Do. Do. Walk. Kävellä. Sweep. Lakaista. Teach. Opeta. Fly. Lentää. Go. Mennä. Cut. Leikata. Bring. Tuoda. Bite. Purra. Buy. Ostaa. Scold. Nuhtelee. Proud. Ylpeä. Ugly. Ruma. Clever. Taitava. Annoying. Ärsyttävä. Strong. Vahva. Lonely. Yksinäinen. Narrow. Kapea. Sunny. Aurinkoinen. Hot. Kuuma. Calm. Rauhoittaa. Angry. Suuttunut. High. Korkea.
Types of schools. Daycare. Päiväkoti. Preschool. Esikoulu. Primary school. Peruskoulu. High school. Lukio. University. Yliopisto. Adult Education Center. Työväenopisto. Driving school. Autokoulu. Music school. Musiikkikoulu. Student housing. Opiskelija-asunto.